Mitäköhän kello on? 7:58. Mulla alkaa koulu 8 minuutin päästä. Mun pitäis varmaan valmistautua, koska kello on ihan super paljon. Ja mä myöhästyn. Paitsi mä oon jo kyllä myöhässä, mutta ei saa heittää. Huomenta, iskä. Heidi, nyt äkkiä kouluun. Kello on 7:05. Sinulla alkoi 8 koulu. Amanda Emilia Koivula. Siinä koulu on alkanut 5 minuuttia sitten ja sinä et ole edelleenkään koulussa. Mä nyt meen. Voitko sä viedä mut? Joo, voin. Moi. Ai niin. Ai niin, mä oon myöhässä. Jahas, ne meidän Matti myöhäiset taitaa tulla sieltä. Sysään. Anteeksi, kun ollaan myöhässä. Nytten meillä on matikkaa. Avatkaa matikan kirjat. Seuraavalla tunnilla tulee uusi oppilas, mutta nytten kaikki välitunnille. Välitunnin jälkeen. No niin, uusi oppilas taitaa olla täällä. Moi. No niin, luokka, tervehtikää uutta oppilasta. Moi. Nyt voit esitellä itseäsi. Okei, eli moi, mun nimi on Ellen. Mä oon 15-vuotias ja mä tykkään koirista. Niin voit mennä sun paikallasi, se on tuossa Heidin vieressä. Okei. Moi, sun nimi on siis Ellen. Joo, ja sun nimi on siis Heidi. Joo. Koulu päättyi. Iskä, mulla on nyt mun uuden kaverin kaa. Tää tuli tänään meidän luokalle. Juu. Sulla on tosi kiva huone. Kiitti. Vois soittaa Heidille, et voiko se olla? Oli tosi kyllä hauska juttu. Hei Venä, mun soitetaan joku. Mun bestii, mä vastaan. Moi. Moi. Mitä asiaa? Voiko sä olla? En voi olla, koska mä oon Ellenin kaa. Okei. Mut joo, moikka. Moikka. Pari tuntia myöhemmin. Siis, tää oli tosi hyvä juttu. Mun pitää oikeesti alkaa lähteä. Moikka! Moikka! Nähdään huomenna koulussa. Nyt tekee iltahommat. Pitäis varmaan alkaa tekee iltahommia, koska Ella on jo kuitenkin 9. Ja mä en halua myöhästyä taas koulusta. Molempien iltatoimien jälkeen. Hyvää yötä, äiti. Hyvänä pusu. Hyvää yötä, iskä. Hyvää yötä. Moikka, nähdään aamulla. Valot kiinni. Hyvää yötä. Seuraavana päivänä. Taas uusi kouluaamu, ei jaksaa. Taas uusi koulupäivä, en mä jaksa mennä sinne. Koulussa. Nytten me aloitetaan historian parityö. Valitkaa parit. Ollaanko parit? Joo, ollaan vaan. Hei Heidi, haluaisitko sä olla pareja? Mä oon Ellenin kaa. Okei. Tuli aika hyvä tästä lampaasta. Jep, niin tuli. Tästä veistoksesta tuli aika hyvä. Niin tulikin. Veistoksista tuli aika hyvät, mutta nytten välitunnille. Välitunnin jälkeen. No niin, kaikki ruokatunnille. Jee! Tuolla on yksi paikka vapaan. Voinko mä istua tässä? Et. Okei. Anna ruokaa.
Siis joo, se oli oikeesti niin hyvä juttu eilen oikeesti, että mua naurattaa vieläkin se asia. Tämä näyttää ainakin olevan hauskaa. Heidi. No? Mulla olisi vähän asiaa. Joo, kerro toki. Silleen vähän tuolla kauempana. No voiks Ellenkin tulla? Ei. Okei. No, Ellen, ota hetki. Mikä oli sun tärkeä asias? Niin, että voisitko sä olla, koska sä oot nyt ollut oikeesti Ellenin kanssa aika paljon. En, ja mä en halua enää olla sun paras kaveri. Mitä? Ellen on paljon parempi, se kuuntelee ja kaikkea paljon enemmän. Joo, Mikko. Mä en vaikka tänään olla, sori. Miksi? Koska mun tää auttaa iskää siivoamaan. Okei. Moikka. Moikka, nähdään me huomenna. Joo, nähdään vaan. Voisin nyt kysyä kyllä Amandaa. 300. Hei. Moi. Moi. Voisit sä olla, kun Ellen ei voinutkaan olla? En mä nyt kyllä oikein voi, jos sä et enää halua olla mun paras kaveri ja tällä, että miksiköhän se ei voi olla. Kannattaa katsoa sen Insta-tarina. Siis mitä sen IG-storista? Se näyttäisi olevan Liljankaa. Okei. No, moikka. Omaapahan vikansa, että jättää oman lapsuuden ystävänsä. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa videossa. Sun sormi näkyy. Ai voiks olla, kun Elli ei voinut... Ei Elli, kun... Näytetään tänään. Moi! Sori, mä oon vähän myöhässä.